Tervetuloa taas Ruhon kirjoituskouluun. Tällä kertaa vähän pohditaan, että millainen kirjailija sinä olet ja miten sitä voisi tutkia ja jäsennellä sitä omaa kirjoittajuuttaan. Tässä tapauksessa taas on hyvä turvautua siihen Sinä kirjoitat romaanin? kirjaan, jossa on oma lukunsa tästä hommasta ja siinä se jaetaan ne kirjoittajatyypit neljään kategoriaan. Näitähän on jaotellut erinäiset kirjallisuuden opettajat sun muut. Ja ne jaottelut on tosi käteviä selkeyden vuoksi, etenkin jos sulla ei ole kauheasti käsitystä siitä, että mistä siinä hommas on kyse, niin niistä pääsee hyvin kärryille, niin on vähän kuin roolipelin hahmoluokat tai jotain vastaavaa. Mun mielestä se kuitenkin menee pääpiirteittäin niin, että on jana, ja se janas on kaksi eri päätä. Toisessa on se absoluuttinen suunnittelevaisuus. Ja toisessa päässä on se nuorisoslangia käyttääkseni Vibes Only. Eli mennään sen mukaan, mikä tuntuu fiilikseltään hyvältä. Ja sitten kaikki kirjoittajat osuu johonkin kohtaan tätä janaa. Tietysti harvoinhan nyt kukaan edustaa kumpaakaan ääripäätä sitä voi sitten pohtia, että noudattaako tässä jakauma Gaussin käyrää. Mä veikkaisin asiassa, että tässä tulee semmoinen koulusta tuttu kaksikyttyräinen kameli, jos siis kysyttäisiin kirjoittajalta, minkälaisiin ne on. Koska mä luulen, että se jakautuminen tapahtuu semmoisiin enemmän suunnitelmallisiin ja enemmän semmoisiin vibes only tyyppeihin, mutta joka tapauksessa hajontaiselta varmasti löytyy. Sinänsä mikään tapa kirjoittaa ei ole sen parempi kuin toinen, mutta on hyvä hahmottaa vähän sitä omaa tapaansa työskennellä, etenkin jos on kirjoittamisen alkuvaiheessa, koska se, että yrittää työstää niitä tarinoita tavallaan itselle sopimattomalla tavalla, sillä mikä ei ole itselle niin luonteista tai muuten vaan tunnu hyvältä, niin voi aiheuttaa esimerkiksi kirjoittajan blokkiin, myöhemmässä jaksossa puhutaan kirjoittaa blogista enemmän. Sekin voi johtua tosi monista eri jutuista, mutta on hyvä huomata, että se, että lähtee laatiin ja lähestyy sitä tarinaa tietyllä tavalla, joka ei sitten kuitenkaan ole välttämättä sulle sopiva tai sille tarinalle sopiva, voi sitä blokkia sitten aiheuttaa. Et suunnitelmallisessa päässä kirjoittaja yleensä laatii, no juonisuunnitelman kenties lukusuunnitelman myös, Kirjoittaa hahmoista paljon ylös, tekee kaiken näköisiä erinäisiä kaavioita sun muuta, tai sit vaan päässään jäsentelee näitä juttuja. Mutta kuten olemme jo aikaisemmin puhuneet, kirjoittakaa kaikki aina ylös, vaikka niitä olisi kivasia pyöritelläkin siellä päässä, koska te unohdatte jotain jossain vaiheessa ja sit harmittaa. Ja sitten taas siellä, missä vähemmän suunnitellaan, niin lähdetään enemmän fiiliksen perusteella joku puhuu ehkä tämmöistä samoilevasta kirjoittajasta tai muusta, En lähdetään sinne tarinan metsään katselemaan, että mitä tulee vastaan ja valitaan niitä polkuja aina fiiliksen mukaan. Ja tämän hyvien puoli on se, että sieltä voi löytyä kaikkea jänneä, mitä ei sitten välttämättä sieltä suunnittelemalla löydykään. Tulee uusia intuitiivisia oivalluksia, erinäisiä hahmoja, juonikehitelmiä, mitä jos ehkä tullut etukäteen ajateltuna valinneeksi. Sen huono puoli on se, että sitten sinne voi hukkua sinne hetteikköön niin pahasti, että se tarina ei enää valmistukaan, tai sitten onnistuu keksiä sinne niin paljon messeviä juonilankoja ja muuta tämmöistä, että niitä ei vaan saa enää pakettia, se muodostuu aivan mahdottomaksi järkeleeksi se homma. Asiasta kannattaa kysyä esimerkiksi George R. R. Martinilta, että milloin ne viimeiset tulen ja jään laulut sieltä aikoo tulla ulos. Suunnitelmallisuuden huono puoli taas voi olla se, että jää liikaa takertua niihin lillukan varsiin, että hioo vaan niitä kaikenlaisia suunnitelmia, eikä itse asiassa ala kirjoittaa ollenkaan tai sitten ahdistuu siitä, että ne suunnitelmat ei toimikaan siinä muodossa, kun niitä oli alunperin perin ajatellut. Ja sitten niiden korjaaminen ja muutteleminen lennosta voi olla vähän hankalaa. Mä muistan joskus Twitterissä aikanaan vuosia sitten tuli vastaan joku. Ketju, tai ehkä löytää screenshotteja ketjusta, missä joku jäbä, englanninkielinen väitti, että jos sä oot tehnyt jonkun tällaisen kirjoitussuunnitelman, niin sä aina epäonnistut kirjoittajana, jossa et noudatakaan sitä suunnitelmaa. Ja että se etukäteen tehty suunnitelma voi olla 100 prosenttisen täydellinen. Ja sitten jotkut, jotka itse asiassa ymmärsi asiasta, jota yritti kertoa silleen, että se ei nyt ehkä luovassa prosessissa kuitenkaan me ihan noin. Mutta vähemmän yllättäen kaveri ei nähnyt valoa tunnelin päässä ja onnea hänelle hänen epätoivisessa yrityksissään, onnistua täydellisesti suunnittelemaan tarina ennen kuin kirjoittaa sitä. sanaakaan. Itse mä suosin ehkä vähän enemmän sitä suunnitelmallista puolta, mutta kuitenkin pyrin mahdollisimman herkällä korvalla kuunteleen sitten sitä prosessia ja sitä tarinaa, kun se lähtee sen keriytyyn auki. Mä tykkään tehdä jonkunnäköisen juonisuunnitelman, että se antaa jotain osviittaa siitä, että mihin päin lähtee. Sitten vastaavasti mun mielestä on tosi tärkeää tietää, että mihin se tarina on menossa ja vähän sitäkin, että mitä sitten sillä haluaa sanoa, koska se auttaa sitten haarukoimaan sitä hommaa. Me puhutaan myöhemmin eri jaksossa teemasta ja sanomasta, mutta ne on tosi tärkeitä juttuja. Ne on semmoisia ratkaisukaavioita, jonka avulla voisit erinäisiä tarinan ongelmia ratkoa, niin siinä mielessä on kätevää, jos ne tietää, mutta edelleenkään ei se haittaa. Jos et tiedä niitä etukäteen, on moni tapoja kirjoittaa ja sitten siinä menee kuitenkin aina aikaa löytää se oma tapansa ja toisaalta se voi vaihdella kirjoittajan uran vaiheen tai tarinankin kohdalla, että miten paljon sitä haluaa suunnitella. Joskus tulee sellainen inspiraatio, haluaa vain lähteä kirjoittamaan jotain, vaikka normaalisti olisikin kauhean suunnitelmallinen. Joskus mä oon tehnyt ihan lukusuunnitelmiinkin, että mitä tapahtuu missäkin luvussa, koska se on auttanut jäsentään sitä, että miten pitkä siitä tarinasta tulisi ja muuta tämmöistä. Tämä on olennaista esimerkiksi, jos kirjoittaa vaikka johonkin kisaan, missä on annettu se, että kuinka monta sivua siinä saa maksimissaan olla, niin sitten pystyy vähän haarukoimaan sitä. Ja sitten myös se prosessi vaikuttaa hyvin olennaisesti siihen, että mitä sä saat lopputulokseksi. Joskus niinkin, että ihmiset haluaa itse asiassa kokeilla niitä erilaisia tapoja kirjoittaa. Mä muistan Orveden opistolla meidän opettajamme Harri Istvanmäki kertoi jutun siitä, että se oli yhtä nuorten kirjaa kirjoittaessaan. Päättänytkin tehdä vaihteeksi eri tavalla, ja se oli tehnyt semmoisen niin lukusuunnitelman ensin, että mitä missäkin luvussa tapahtuu. Ja sitten se oli kirjoittanut jokaisen luvun alun ja lopun valmiiksi, ja niin kuin se oli lähtenyt niin kuin tavallaan kirjoittamaan sitä tekstiä enempää auki ja se oli tuottanut tavallaan hyvin oman näköisensä tekstin, jonka hän oli sitten antanut vakikustannustoimittajalleen vakikustannustoimittajalle niin väärällä nimellä ja se ei ollut tunnistanut, että se oli ollut Harrin teksti, se oli muuttunut. Tavallaan se, tai se prosessi oli muuttanut sitä tekstin ulkonäköä ja ääntä niin paljon, että se ei sit ollutkaan ihan samanlainen kuin mihin oli tuttunut, niin se voi olla tosi virkistävää. Ja näitä erilaisia tapoja lähestymista tarinaa kannattaa rohkeasti kokeilla, koska siinäkin tapauksessa, että ajattelisit tai kokisit, että hei, mä enemmän suunnitelmallinen tai sitten en niin se, että lähestyy sitten jossain tapauksessa eri tavalla, voi antaa paljon intoa siihen kirjoittamiseen, jos se on lässähtänyt. Ja sitten voi olla, että se on muuttunut, se oma suhtautuminen siihen tarinan luomiseen. Ja sitten se joku toinen lähestymistapa voi ollakin piristävä ja enemmän oma sillä hetkellä. No mitä tämä tarkoittaa sitten sen tämän kurssin romaaniprokkuksen kannalta? Se tarkoittaa sitä, että mä tein nyt taustatutkimusta. Ylipäätään tutkimukset puhutaan ehkä paremmin sitten ensi jaksossa, mutta mä haluan rakentaa siihen sen juonen, miettiä vähän sitä, että miten se tarina loppuu, mutta se mitä mä aion suunnitella on esimerkiksi varsin hyvin se reitti, mitä nämä päähenkilöt sitten kulkee, koska kuten muista edellisestä jaksosta, idea on siinä, että tapahtumat sijoittuu talveen 1918, viisi punakaartin naissotilasta lähetetään rintavalinjan taakse Pohjanmaalle tappamaan Mannerheim ja sitten tappaa Mannerheimin. Mutta koska meillä on olemassa Suomen kartta ja mä en tajua jokaista nimeä notkoa ja saarelmaa sinne laittaa, mutta mä haluan tietää suht tarkasti, että mitä kautta ne sinne pääsee perille ja muuta tämmöistä. Ja sitten vähän haarukoida sitä, että kauanko se matka kestäisi ja muuta. Talvessa kun ollaan matkaa, taitetaan tietysti siellä suksilla metsässä, mikä on mun mielestä on tosi kiinnostava ajatus siinä mielessä, että semmoista näkee aika harvoin kirjoissa ylipäätään nuorten kirjoissa vielä vähemmin. Samoin jossain fantasiassa aika harvoin. Mun tällä tapauksessa nämä on sellaisia asioita, mitä mä aion suunnitella ja mä aion suunnitella myös ne hahmot varsin hyvin etukäteen, koska tämän tarinan kannalta on hyvin olennaista se, että miten ne kimpoilee toisistaan ne hahmot, minkä näköisiä suhteita niille muodostuu ja muuta vastaavaa. Että tietyllä tavalla tämä mun mielestä vertautuu kirjana sen Annina Mikavan Tulen ja tuhkan tyttäriin, minkä ilmestyi syksyllä 2023. Siinä viisi nuorta naista metsästää lohikäärmettä siinä, missä tässä metsästetään Mannerheimia. Ja siinä myös oli tämä, että siinä oli eri hahmoja ja siitä, että miten ne oli eri taustasia ja muuta, ja miten ne sitten reagoi toistensa kanssa ja muuta. Ja siitä syntyi paljon olennaista jännitettä siihen kirjaan. Yksi juttu, mikä mun täytyy myös etenkin ehdottomasti suunnitella, tai ainakin kun mä koen, että mä haluan suunnitella sen etukäteen, saa sitten nähdä. Käytännössä on se, että miten se tapahtuu sitten se kerronta. Eli, että onko tämä vaan niin suoraa kerrontaa siinä mielessä, että sitten me välillä ollaan jonkun hahmon näkökulmassa ja sitten vaihdetaan kohta toiseen ja tällään vai onko jokainen luku aina vuorollaan jonkun tietyn hahmon näkökulmasta ja vaihdetaan toiseen. Mä oon tehnyt aika paljon monikulmatekniikkaa, eli just sitä, että joka luvussa on oma hahmonsa, mutta jotenkin tässä mä vähän ainakin niin lähtökohtaisesti karsastan sitä ajatusta, mutta keskustellaan siitä myös taas myöhemmässä jaksossa, jossa puhutaan kerrontaratkaisuista. Joka tapauksessa tämän tyyppisiä erilaisia asioita mä nyt lähden tässä omalla kohdallani pohtimaan, suunnittelemaan. Suosittelen, että sinä siellä kotikatsomoissa tutustut tähän. Sinä kirjoitat romaanin, kirjaan, oppaaseen, jos se tuntuu kiinnostavalta asialta, jos haluat lukea tästä enemmän. Tästä löytyy toki muistakin kirjoitusoppaista, mutta kaikkein parhaitenhan tästä saa kiinni sillä, että miettii, että mikä se oma fiilis on että mitä sitten kokee, että pitäisi olla olemassa, jos mitään, ennen kuin siihen tarinaan tarttuu, koska tämähän on jälleen kerran työkalu sinulle itsellesi, että sä pystyt harukoimaan sitä sun omaa kirjoittamista, koska sehän tässä on se tärkein homma, että sä löydät sen oman äänesi ja mitä kaikkea, että sä tuut tavallaan sinuiksi itsesi kanssa, koska sinä itse olet itsesi työkalu, tässä kirjoittamisprosessissa, mikä on vähän hämmentävää, koska yleensä jos saat vaikka puuseppäliä, sit sun pitää opetella käyttää talttoja ja vasaroita ja sahoja ja muuta tämmöistä, mutta, mutta kirjailijalla se työkalu on tuolla pään sisällä, niin sen haarukoiminen ja siihen totutteleminen on vähän eri tavalla haastavaa, joten kaikki tämmöiset jutut on nimenomaan työkaluja siihen, että sä opit ymmärtämään itseäsi, koska ymmärtämällä itseäsi, susta tulee parempi kirjailija. Ja kirjailijan työ onkin todella paljon introspektiota, oman toiminnan tarkkailua siinä, missä se on sitten myös muiden toiminnan tarkkailua ja sen tarinan luomista ja muuta tämmöistä. Mutta jos haluaa hioa sitä omaa kirjailijuuttaan, niin mun mielestä se tapahtuu aika paljon itse tutkiskelun kautta. Mutta joka tapauksessa tämän viikon jakso oli tässä menkää fiilistelemään, kuinka paljon suunnittelette, kuinka paljon otte vibes only tyyppejä. Palaamme ensi viikolla asiaan näkemiin.